Niin, niin, mutta siis hän pelasi torneissa 8, se on se poikkeus, että se oli väärin. Siis tämä oli asema, sä pelasit näin, kolmosen joukko. Niin sen sinastan sinne tänään. Ei näin. Niin mitä, jos, nyt, jos hän nyt lyö tänne, niin torneet tänne. No mä en vissiin tänne. No mitä tulee tähän? Haukkaasi. Mä pelkäsin, kyllä mä tätä pelän vähän. Mutta toi jos on hyvä paikka. Joo. No. Tai ihan eri asema. Tai esimerkiksi nopeasti toi. Nyt tuonne tai tuonne. Ehkä sitä ei mene kolme. Nyt siellä on se aalarivive. Nyt täällä kato kauhean paketta. Ei, kun torri, toinen torri nyt sinne. En mä voi mennä. Älä sit siitä. Eikö perkele siis. Eikö siitä just näin? Siis eikö just ihan. Jos Seppo innostus. Ei, mutta katsotaan. Siis voittaa. Tää voittaa ostaa itse. Joo, mut täällä on miesten peli, hei Väne. Tää on postuttaa, että toi oli se niinku. Jotenkin toi oli se homma. Näin. Taski. Mä en tiedä kumpi on parempi. O6. Niin, tulee sitä nyt sisään. Näin. Sitten näin. Voi ihan, se on tasapeli. Voi ihan, se on tasapeli. Nyt katsoo tätä. No niin, siis että torjunta on se, että vaikka meillä ei ole äsken. Nyt se saa vaan suojelemaan. Kato, kun se saa suojaa. Pitkä sivu pontti näin paljon tulottaa. Eiks tohon saa? No, hei. Torni tänne. Tule, torni tänne, uhkaa tänne. Ja nyt on tempoa, kato. Jos tulee toi, niin toi tippuu. Ei se ihan helppo. Eikö se saa sakin? Saa sakin. Saa sakin, kato. Saa sakin, jos se on ainoa. Ja sitten tänne. Ja nyt tää on vissiin remissä. No älä nyt tästä. Ei vaan pitäisi mä väitän, että se on voittanut. Ei, ei se näköjään, ei se ihan helppo. Ei suorin vedon mennyt. Ei se suorin vedon mennyt. Mä siirin nyt tossa kautta. Ei se suorin vedon mennyt. Joo. Hyvinhän saa vetää. Olen muutaman pelin niin tullut kysymysmerkkejä. Joo. Se ei tuomassa, se on tilassa. Aha. Pitää mennä esiin. Tämä on ihan kohta. Tämä oli musta valmiin puolella. Tämä oli ihan kohta. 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 Tämä oli se voi hävitä Mulle ei sulla muuta vaihtaa tuonne. Tulihan se vähän yllä. Tässä kulmassa ei ole.
Right.
Joo, niin ratsomaan esimerkiksi tämän. Ei vittu, en Mä saan kolmen pakkopäivän, mutta jäämästä yleisöstä jatko tosi turvaa. Se voi tietysti vaan eteen päästä jossain vaiheessa varmaan. Kyllä, kun musta vaiheessa. Katoa se vähän. Se on vähän tota, mä en tiedä minkään asemasta tilanne, jos se lähtee laukelatsoon. Niin. Kyllä mä sitten tämän sen verran yleen vaan elää. Vaikea. Mutta eihän siinä peliä, kun sä sait sen moukan, niin ei ollut varmaan oikein mitään peliä siinä sitten. Niin ei. Ei mulla ollut mitään kompensoita. Mun olisi pitänyt tuolla. Katsotaan vielä se, kun se on. Katsotaan vielä se, kun se on. Mutta tää oli se paras. Tää on paras. Mitä sä tähän olit paljon? Jos mä mietin, että olisin nyt tää yhdistää paljon Se on tämä. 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 Se on tämä.
Nyt mulla ei muuta, mitään tämä on kaksi. Mutta on kaksi siirtoa. Tämä häviää. Että se on sinulle kaksi. Niin näin toi. Tämä on Siinä on se ainoa idea P. Se on suoja. Se on kasi tota. Niin, se ei.
seinään. Siitä on ollut kuulua. Mutta mä ajattelin itse asiassa tässä. Tätä ei voi kuitenkaan ottaa koskaan tänne. Eikö niin, jos se on täällä, niin tämä on 50 sen jälkeen. Se jää. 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 Yksi oli tämä ja sitten tämä. Kussakin on edessä. Se jää. Se jää. Se jää. Okei, torni kolme suoja. Tämä voi olla kohokuun, niin palaa sitten se jälkeen. Mikä kartsu on oikein? Se jää paitsi, sen takia mä päädyin sitten. Tämä on nyt oli, nythän oli just tämä. Ratsu on turvattava. Ratsu on turvattava. Tänne ei pääse, kun tuosta tulee aina vaikuttaa. Se on melkein vaikeaa. Sitten se on tosi vaikeaa. Sitten se on tosi vaikeaa. Oliko tämä peliä tuolla? Mä tein tuon. Mä tein tuon tota. Mä kans mietin, että mä ajattelin, että se pelaa kohta. Kato, miten se tämä? Tämä on myöskin ongelma, että terrorismista varoista tämä tila. Mä tota mietin joku vuoden, mutta mitä se toi? Se pois. Nyt on ihan paljon. Kato, mä pekkasin, että toi ratsu on tuolla ihan pois. Jos otat vaan tänne. Täällä on vasta helppoista puolesta. Siinä ei lähteä kovaa.
Taas kuningas menee syömään ne rivistä. No ei, kato siis, nyt se pitää pelaa näin. Ai joo, joo. No siis... Niin, mutta se tää juoksee. Niin, se juoksee niin. Eihän mä just kentämään. Niin, jos sä pelaat kato näin, niin sä voi tehdä näin. No, tähän. Tänne, sit mä olen mennä syömään tähän. Niin, mutta ei se auta mitään. Ei muuta. Tämä menee pikkuhiljaa. Panaa tähän lappua. Ai, että se on aloitus valmiina. Se on ollut jännä muodon osa, se on ollut sitä ollut, mutta ei sitä selvää ole. Se kuuluu täällä kirjallisesta painoksesta. Sillä on voittoasema siinäkin oikeastaan. Mutta ei niin paljon voittoasemaa. Tässä meidän voittoisessa tasolla, että se ei ole ollut varma. Kiitos. Thank you.
Niin, se oli Pinnolon poika, joo. Viimeksi oli. Nyt mä olin syksyllä, mutta sitä ennen oli joskus 2004. Niin meillä on muutama peli. On ollut. Joo, joo, kyllä se voi, mutta tämä ei ole niin kertomaan muuta. Se on joku tasapäivä. Poika oli tuossa syntyi 2003, niin tuli vähän sähkötaloa. Se on kyllä sillä hyvä syytinä. Onko hän tuota innostunut? Mä en ole innostanut, mutta kyllä mä siirryt paljettanut. Ah, okei. Okay. Mä oon suosinnut sanonut, että täällä on vain jalkapalloa. Päämmöistä ei kuntaa toista. Tuntuuko se tykkää? Tai? No, ei se ole sillä tavalla vielä innostunut. Ei missään nimessä kannata niin. Aina päällä, että se pitää niin, tulla itse. Se niin. Siirrettelee vähän koneella joskus. Joo. Se vasta pelaa, kysyy koneelta, mitä siirretään. Tai se laittaa koneen huonon numeroisen vastustajan sinne koneelle. Sitten pystyy voittamaan, kun kone siirretään kaikille. Niin. Se on vähän sellaista leikkiä. Niin se pitää ollakin vielä. Joo, mutta tota, ei sitä koskaan tiedä. Oppii kuitenkin nuorena siirron, niin saa jotain ahtia. Siinä on se, että oli kertoisi pakottaa sit sukkuraamaan turnauksessa, kun niin. Jos työs hänen kanssa tulla. Niin. Kyllä tää on ihan hauska. Hauska. Kyllä. Tuo. Joo, mä just katsoin, että oli kiva saada. Paikat pitäisi. Mä ajattelin, että sun... Tai ei ole kuitenkaan tukku, se on säännöllisyys.
se yksi niistä. Mutta ei sitä ainakaan pitkään aikaan jaksa, jos on ihan, niin kuin, ettei yhtäältä vaan. Syksyähän menee missä vaan, mutta kun on päässyt pari viikkoa olemaan, niin se on raskas. Kyllä mä oon yllättävän aikaisin perillä, että no, onko mä niiden neuvot oikeastaan puistamiseen? Kyllä sulla on ollut tosi kovia bändejä. Mä ajattelin, että vähän on kiusausta ja jostain voi niinku, aika hyvä osa sillä niitä, niin helppoa, niin sitten niinku, otan nopeinen sillä on. Mä mietin sitten, että eikö se vaikka iso ole tuhan päälle, eikö mun niin vähän pelää tässä, että mä en tiedä niin, että mä lähtenin niinku aiemmin tuossa pois. Joo, nyt taas kerran tuo yllä, että mä olin jäi kyllä. Niin. Poika, tuossa on painaa kuitenkin sen. Joo, se on. Kyllä, se on kuitenkin. Niin, mä ajattelin vähän mennä sitten Juhoa.